Mä oon Rasmus, mä työskentelen tällä hetkellä Bestsellerillä myyntiedustajana ja mä oon valmistunut Merkuriasta vuonna 2019 kaksoistutkinnosta, eli suoritin merkonomin ja ylioppilastutkinnon samanaikaisesti. Merkonomin tutkinnossa parhaita oppeja tämänhetkisen työhön on ehdottomasti ollut muun muassa asiakkuuksien hoitokurssi, jossa opeteltiin tosi käytännön tasolla erilaisia oppeja myyntityöstä ja asiakkuuksien hoidosta. Mä suoritin mun työelämäjaksot Roberts Cafella, jossa mä työskentelin koko opintojen ajan osa-aikaisesti, ja sitten viimeisemmän työharjoittelujakson mä suoritin täällä Bestsellerillä, jossa mun näyttöihin kuuluu asiakkuuksien hoito ja kannattavuuden suunnittelu. Valmistumisen jälkeen mä jäin suoraan viimeisestä työharjoittelusta Bestsellerille töihin ja lähdin itse asiassa vuodeksi Tanskaan osaksi meidän pääkonttorilla tapahtuvaa vuoden mittaista myyntikoulutusta. Bestsellerillä mä oon jo tässä vaiheessa päässyt tekemään todella monenlaisia eri työtehtäviä ja vuoden Tanskan koulutusjakson jälkeen palasin tänne Suomen konttorille myyntiedustajaksi ja oon toiminut myyntiedustajan tehtävissä eri brändeillä ja vähän eri rooleissa. Mä aloitin tänä syksynä työn ohella tradenomin opinnot ja mä koen, että merkonomin tutkinto on ollut todella hyödyllinen niitä opintoja aloittaessa. Siinä on ollut paljon perusasioita, mitä merkonomin tutkinnosta oppi, ja mä itse asiassa pääsin kouluun sisään merkonomin papereilla. Tulevaisuudessa mä haluan ehdottomasti jatkaa itseni kehittämistä, mahdollisesti opiskelemalla vielä lisää kaupallisesta alasta ja sitä myötä etenemällä uusiin rooleihin täällä Bestsellerin sisällä. Merkonomin tutkinto on ollut mulle tosi hyvä perustutkinto niin työelämään kuin jatko-opiskelunkin kannalta.